laskettelu on 5/5. Se on oikeastaan yksi parhaita harrastuksia, minkä tiedän. Mä oon ite aloittanut joskus tosi pienenä. Minut on pistetty varmaan ennen koulua Ounasvaaran rinteeseen ja siitä asti on tullut käytyä mäessä. Joskus silloin yläaste aikoina tuli käytyä tosi aktiivisesti ja oli enemmän kiinnostunut niin kuin vapaalaskusta ja tällaisista hommista, mutta se sitten jäi jotenkin. Sitten kun on nyt muuttanut Ouluun, niin siellä ei ole oikein ollut mitään chansseja päästä rinteeseen kuin kerran ehkä vuodessa. Ja nyt täällä Itä-Euroopan keskellä niin yksi parhaita asioita on se, että pääsee taas rinteeseen. Tai ainakin pääsi. Nyt alkaa olla aika kevät. Muutaman kerran täällä päässyt rinteeseen. Ja ensimmäinen näistä reissuista suuntautui Stuhleckiin Itävaltaan, jossa oli kyllä melko kauhun hetket rinteen juurella, kun ei sillä ollut lunta missään. Ei ole kyllä paljon lunta täällä. Se on vissiin joku semmonen paikallinen juttu, että täällä tämä kesä, nyt on talvi. Talvi varsinkin on sellainen, että tätä tosi vähän luminen, joten sielläkin ainoastaan rinteissä oli lunta, että muualla oli oikeastaan melkein vihreää, enemmän ehkä ruskeaa. Ja sitten tietysti ylempänä siellä iski semmoset sumupilvet, että kyllä sitä lunta oli sielläkin. Hauskaahan tässä oli, että meillä oli myös muutama ensikertalainen siellä. Tai oikeastaan sellainen, että siis monta vuotta sitten vähän käynyt kokeilemassa. Ja äärimmäisen hyvin suoriutuvat kumpikin. Pääsivät laskemaan rinteessä. Että propsit Dianalle ja Saskialle. It's been 11 years since I've done this, and Nickelback, everybody else is awesome at it, but I can't feel my feet. So, how are you feeling? I feel good. I feel okay. Oh, why are my legs doing that? Okay, no, I feel good. I feel accomplished. And I haven't broken anything yet. Woo! Täällä sitä ollaan Itävallassa laskettelemassa. Hyviä hommia. Nyt sitä ollaan sitten ihan kirjaimellisesti pilvessä. Not lost. We're very high. Aika sumusta on kyllä tämä elämä täällä tunturissa. Here. Woohoo! So how's it going? Good, really good. I sung Frozen as I came down. So let it go. Nyt otetaan sitten niinku hidastuskuvaa ja tämä näyttää kyllä ihan toimivalta ja hyvältä systeemiltä. Kyllä se kestää. Toinen reissu suuntautui Suberekkiin, Slovakiaan, tällaiseen pieneen vuoristokylään. Sieltä ei valitettavasti ole paljon matskua, mutta oli kyllä aivan äärimmäisen hyvä reissu. Tätä ensimmäinen laskupäivä oli kanssa vähän sumuinen ja sateinen, mutta sen jälkeen 2 päivää aivan täyttä auringonpaistetta ja ihanuutta. Onnistuin sillä polttamaan itteni näppärästi. Myös tällä kertaa meillä oli muutama ensikertalainen mukana. Mutta nyt ei käynyt niin hyvä tuuri. Zinja meni nurin ja irrotti käteensä siinä samalla. Ja sairaalareissuhan siitä tuli. Mutta onneksi matkavakuutus oli kunnossa eikä käynyt pahemmin. Nyt meinas videosta unohtuu erittäin tärkeä juttu. Eli tuolla reissulla kokeilin ensimmäisen kerran lumilautaa. No niin, nyt lähtee ensimmäistä kertaa iso rinne lumilautalla.
Nyt ollaan jo ylempänä rinteessä. Ja puolipäivä about-kierrallaan menossa. Propsit kyllä kaikille lumilautailijoille. Ei se kyllä kauhean helppoa oo, mutta äärimmäisen mukavaa. Skeittauksesta on hyötyä, samoin siitä, jos on lasketellut ennen. Suosittelen kyllä kaikkia kokeilemaan. Ihan erilaista kuin laskettelu. Nyt alkaa valitettavasti olla laskut laskettu tältä vuodelta. Kattoo pihalle, siellä on ihan täys kesä, joten ei kauheana rinteeseen enää pääse. Mutta nyt siirrytään sitten kesäaktiviteetteihin ja ensi talvena uusiksi. Tai oikeastaan tuntuu siltä, että muutaman talven sisään voisi lähteä vähän enemmänkin harrastamaan kuin vain kerran vuodessa. Se olisi kyllä mahtavaa.